Moro, mä oon Mika Renman ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Tänään me ollaan Flow-festareilla. Yhtäkkiä. Me ollaan Flow-festareilla. Ja mä ajattelin ottaa teidät messiin tänne ja näyttää vähän, että minkälaista täällä on. Tää on, mä en tiedä mitä mä reagoin tähän. Okei, no mut kuitenkin. Käydään vähän kyselemään ihmisiltä, että mitä heillä on päällä, mikä meininki, ketä ne on tullut tänne katsomaan. Mä haluan näyttää teille tän kaiken. Tervetuloa messiin. Mitä sä syöt? Tää on tuolta Levantista. Tässä on falafelia, vegaaninen tämmönen wrappitortillaa asia. Sä maistaa sitä? Haluun. On muuten ihan helvetin hyvää. Mua kiinnostaisi lähteä tonne lavan toiselle puolelle, koska siellä on niitä vähän hienostuneempia. Onko? Ravintoloita, joo. Sitten ehkä täällä on parangit ja kaikki nää, niin... Okei, no niin. En tiedä mikä se on. Mä haluan esitellä mun kuvaajan Asun. Meillä on täällä Milla. Hän tuli mun ihanaksi kuvaajaksi tänne tänään. Mitä sulla on päällä tänään? Housut. Tämmönen bralette. Mummin tekemä blazeri asia. Eli siis näistä tosi paljon on DIY. Jep, Uffilta yksee. Kenkä on vähän rikki. Zalandolta. Ketä sulla on päällä tänään? Damn, I just have junkyard on me today, honey. I love junkyard. Mä rakastan tätä. Oh, thank you. Ja siis mulla on joku body asia tuolla. Yeah. Mitä mulla on päällä? Mulla on Marimekko vintagena, second handy. Kyllä, lainattu laukku. Tää on Big Bokista. Mä ostin sen, koska se oli alessa. Saving money and looking good. Thank you. Jere Viinikainen, sä oot täällä LL kuvaamassa tänään. Sulla on upea Marimekko. Kiitos. Koulupoika tyylinen asu. Joo. Mistä nämä shortsit on? Tosi kiva. Shortsit on Saran. Mulla on tällainen tuulesta temmattu Asoksen asu. Mä en ollut aluksi ajatellut laittaa tänne mitään erikoista päälle. Mä näin tän neonvihreän paidan ja neonvihreät kengät. Ja mä päätin, että mun on pakko tilaa nää. Ja mä oon ihan hirveä ihminen, koska mä oon mukaan ollut silleen, että ei kannata ostaa yhtä kertakäyttöä varten. Mut täällä sitä ollaan. Nää ei kyllä tuu yhteen käyttöön, vaan mä aion käyttää tätä jälkeenkin. Hyvä. Melkein mätsätään. Älä. Nää vaan ottaa pois. Jonkun random tyypin uimarengasta. Ja jonkun jumppahaalariin. Olisiko nää Vagabondilta jopa? Joku tämmönen suomalainen kenkäliike, mut Chiivisti. Chiivisti. Koska puolet ilmasta. Joo. Ja tääkin on ilmanen. Sulla on ihana tällai polkadot mekko päällä. Mistä se on? Se on Big Boysta. Ja kengät? Martens. Kaverilta, Uffilta, kaverilta. Vintage, Zalando ja Kallio kierrättää. Vintage, Weekday ja Weekday. Siis tää olikin kirpparilta ja... Oikeesti? Joo, siis mä löysin sen kirpparilta, siis mä oon silleen, oh yeah, hell yeah. Uffista, no Monkista. Dr. Martens ja muuta mä en oikeastaan muista. On varmaan kiva nähdä kyllä. Joo, se on. Robini. Ja Almaa. Mä en ole ikinä nähnyt Almaa livenä. Säkään et ole nähnyt en. Almaa livenä. Okei. Okay. Tänään ehkä toi Robin. Robin. Toi Ruusu talottaa tossa seuraavaksi. Se kiinnostaa mua tosi paljon. Joo. Alma kiinnostaa mua tosi paljon. Tänään on muutenkin aika paljon artisteja, mitkä on niinku kivoja. Esimerkiksi toi Seinäpossei, mikä aloittaa tossa just ihan justiinsa. Kuinka tärkeetä niinku tää, asukulttuuri on teille? Mä ostin tän vasta eilen, mut mä oon miettinyt niinku mun flow asuu jo jotain niinku kuukauden tai jotain, tai enemmänkin. Tai siis mä mietin niinku, et miltä se niinku kokonaisjuttu näyttää. Kuinka tärkeää sulle tää asukulttuuri on?
erittäin tärkeä. Well, it makes a difference on how you feel. If you feel good, then you can be confident when you walk around and look around and smile. So it makes you look better and you feel better. So. I love that. Thank you. Thank you so much. Sulla on aivan ihanaa sun mielestä. Kiitos. Minun piristää tätä. Täällä on niin paljon mustaa, mutta tää piristää tätä massaa täällä. Mä vähän mietin, tiiätsä, kun musta on tiiätsä, semmoinen tosi voimaväri. Mä kellasin, että pistän jotain ihan mega kirkasta ja let it shine. Kuten huomaatte, festariasut on oikeasti tärkeä osa koko festarikokonaisuutta. Moi! What's up? Hei! Onks teillä vlogi? On! Mitä sulla on päällä? Joku vintage mekko. Joo. Mut mä käytän sitä paitana. Karhuverkkarit, vintage toinen paita ja ihana. Sit mun pearl baggy. Hirveästihan on spekuloitu sitä, että ihmiset ostaa vaan festareille vaatteet, tiiätsä? Ei Suomen mun mielestä festivaalit niin. On ehkä niin. Tai no, kyllä jotkut saattaa ehkä käydä shoppaille, mutta mun mielestä vähemmän silleen. Ei, mutta musta tuntuu, että se on kans niinku enemmän influenssereita ja tämmösten, tiiätsä, vaikuttajien homma. Niinku, että ne ostaa pelkästään asut festareita varten. Tavallaan pitää näyttää oma persoona tai sille. Mutta kyllä. Mä tiedän, kyllä ihmisetkin tekee sitä totta kai. Niin mutta se on eri asia, se on ehkä duuni niin silleen. Niin. Sulla on ihana ääni. Kiitos. Ihana ääni. Mä vihaan ääntä. Oh, Jones, I love it. Kiitos, että tulit messiin. Okei, chillisti. Kengät Junkyardilta. Ai! Oikeesti. 65 euroa maksoin ite. Ostin niitä. Junkyard, sun itse spons. Tää video! Kaupallisessa siis tehtiäs! Junkyardin kanssa! No. Mä pakko ostaa ite. Mitä vittua, me pitäis kysyä kaikki jo täällä. Joo! Eiks niin? Housut. 50 Carlings. Chain, sulla on chain. Chain? Tää oli... Joku 300 euroa. Joku 300 euroa. Aito kultaa Dubaista. Sitten tää paita. Sweet Skateboards. Junkyardilta. Toi on vittun hieno. Oi, sorry. Oh my god. Vyölaukku. New Black. Sekin on Junkyardilta sponsattu. Mitä details? Siin lukee New Black. New Black. Oh yeah. Ei mitään old. Mä en tiedä, kenen tää takki on, mut siis... Toi on Sephora takki. Mä laitan sen sun päälle. No se on nyt mun. Okei, kello. Onks tää nyt 70? Kassio, joo. Ja sit sulla... Sormukset. All gold, ei mitään silver. No. Kaikki on gold. Nää ei ollut siis, nää ei ollut kalliit. Nää oli joku 10 yhteensä. Bakserit. Festarit oli tässä. Viikonloppu on ollut huikea ja ihmiset on ollut onnellisia ja iloisia ja asuja on ollut jos jonkun moista. Parhaat keikat ehkä tältä viikonlopulta on ollut Robyn, Tuvelu ja Alma. Ei tässä muuta. Kiitos, että katsoit. Toivottavasti me nähdään seuraava video parissa ja toivottavasti me nähdään taas ensi vuonna Flow-festareilla. Moro! You're gone and I gotta stay.